millaisella meiningillä niin erämaa perustettiin silloin vuonna 2018? Meistä osa on niin kuin tehnyt jo ennen erämaata yhdessä niin kuin musaa, ja ollaan soitettu yhdessä ennen erämaata. Mutta sitten oikeastaan siinä kohtaa, kun niin kuin Mikko on tullut mukaan kuvioihin, niin sitten ollaan perustettu erämaa, ja niin, istuttiin yhdessä alas ja mietittiin, että varmaan täytyisi joku nimi bändille keksiä, ja sitten yhdessä yhdessä keksittiin, että erämaa, ja sitten tavallaan siitä se niinku lähti pyörimään, mutta oikeastaan niinku, Mikon mukaan tulo on ollut semmoinen aika iso, mikä että siitä lähti niinku hommat aika nopeasti sitten rullaamaan. Oliko tämä esimerkiksi kaksikielisyys? Ja... No se ei ollut silloin vielä. Se ei ollut silloin vielä, että meillä oli englannin kieli oli ensin niin biiseissä mukana, ja sitten lähdettiin vähän rikkoa sitä linjaa sillä, että kirjoittamaan sinne niin kuin suomen kieltä joukkoon. Ja sitten siitä tuli itse asiassa, meillä oli varmaan ne ensimmäiset biisit, mitkä tuossa on niin kuin aika hyvä skannaus tuossa levyllä, niin tuossa uudella, niin ihan alkupään biisejä, ja sitten siellä on myöskin niin kuin vähän uudempaa tuotantoa, niin se on sinne hyvä läpileikkaus tästä niin kuin historiikista, mikä meillä tällä hetkellä on, niin siellä on mukana niin kuin englanninkielisiäkin biisejä, missä ei ole niin kuin suomen kieltä vielä otettu niin kuin mukaan, niin se on ehkä muuttunut niiden biisienkin myötä vähän luontevammaksi suomen kieli sinne, että ensin vähän testailtiin, ja sitten sieltä löytyikin ehkä se erämaan soundi nimenomaan sitä kautta, että se kansanmusiikkimainen lyriikka soi siellä mukana. Se tuli ehkä vähän silleen myös jopa vahingossa sitten lähti kehittymään, koska aika nopeasti kaikki tajus siinä kohtaa, kun sinne tuli niitä suomenkielisiä pätkiä mukaan, niin sitten kaikki tajus, että hitto, tämä kuulostaa hyvältä, ja nyt tässä on se juttu, mitä tarvitsisi vähän niin kuin lähteä tekemään enemmän. Et osa bändeistä, jotka käyttää tehosteena niin kuin suomen kieltä, niin mä luulen, että meillä se ehkä kääntyy jotenkin varmaan jossain vaiheessa jopa toisinpäin, että sitten se englannin kieli on ehkä tehosteena siellä mukana. Toistaiseksi on vielä niin, että englanninkielisiä osuuksia on enemmän, mutta me ei olla naimisissa niiden kanssa mitenkään niin, etteikö me voitaisiin niinku muuttaa. Tai tuossa nyt on muutama uusi biisi Mikon kanssa tehty täysin suomenkielisenä ihan, niinku, että et jää nähtäväksi, että mikä sitten se lopullinen niinku, kieli tulee olemaan, mutta itse ainakin lyriikassa niin kuin tykkään tosi paljon suomen kielestä ylipäätänsäkin, niin, ja semmoisista synkistä tarinoista siellä, niin niitä on siisti kirjoittaa omalla kielellään, eikä semmoisella finglisillä, mitä nyt ehkä... Ei ole englannin kielessä, ei ole natiiveja. Niin sitten on kirjoittanut tavallaan vähän käännöksen omaisesta, tai miten itse sanoisi, ja sitten saattaa joku natiivi siihen älähtää, että... No, se on finglissi, ja se ei ole ehkä paikkapaikoin ihan englantia. Että se on ajatuksen virtaa, niin voi olla, että joku natiivi sanoo, että näin ei voi sanoa, mutta me sanotaan. Sanoitte, että tuolla uudella Pohjan nainen -levyllä, niin siellä on biisejä niin kuin pitkältä aikajänteeltä, että sieltä ihan bändin alkuajolta ja sitten uusiin biiseihin, niin miten toi biisin kirjoitus bändinä? Meillä on aika pitkälti, että mä ja Laura tehdään niin suuri osa sävellyksestä, ja Laura tekee suurimman osan tuosta sanotuksesta. Ja sitten me tehdään sellaiset niin kuin esisovitukset, ja sitten viedään bandille, ja sitten ne sanoo, että nämä on huonoja, menkää kotiin ne ja takaisin. Sitten me tehdään uudestaan. Se on, kun tuossa on niin monta eri liikkuvaa osaa, niin on pakko tavallaan ne, siellä on orkestraatio ja sitten siellä on lauluharmoniat ja kaikki, niin ei voi mennä sillä lailla. Toki me ollaan harjannut jo sen verran hyvin, että jos tulee joku stemmavaihdos, niin pystytään, niin että pystyy jo laulajatkin korvakuulolta, että hei, tähän voisi sopia tämmöinen, että se on harjaantunut jo. Ja basisti ei välttämättä aina halua soittaa meidän kirjoittamia linjoja, niin se tekee omat soituksensa. Niin, ja sekin, että jos kitaristit kirjoittaa basistille jonkun linjan, niin se ei välttämättä ole hirveän hyvää, niin se on ihan hyväkin, että basisti tekee omat linjansa. Niin, sitä bassoa voi soittaa kuin bassoa eikä kitaa. Kyllä, nimenomaan.
Et meillä on vähän, mun rumpuraidat on sellaisia, että porukka ehkä vähän nauraa niille, mutta idea tulee kuitenkin. Niinku. Niin ja silleen niinku, lähtökohtaisesti siellä niinku on palikat jo aika hyvin kohdillaan silloin, kun meille tulee, niinku, muulle bändille tulee ne demot tuonne driveen ja sitten kuunnellaan, niin se on niinku jo kuitenkin aika pitkälle viety se biisi, että tässä ei ole sellaista, meillä ei ole aikaa eikä muutenkaan mahdollisuutta, eikä ole meille niinku hyvä tyyli tehdä, että mennään kämpälle ja silleen ruvetaan vähän soittelemaan ja katsellaan, että mitä täällä syntyisi. Kyllä meillä treeniksellä on aina sitten kalvo sulkeset, että pari pientä pointteri tästä koneesta. Tai sitten se, että tämä ei nyt ole ihan, olette itse rakastunut omaa teoksenne, minkä sitä tekee. Kyllä aika hyvin on, tulee suora palaute, mutta se on ihan hyvä, koska ei siihen jaksa kukaan käyttää. Meillä ei ole aikaa siis semmoiseen, että me käydään vähän jatsailemassa niin kuin monta kertaa viikossa, niin se on ihan tavallaan meille toimiva konsepti toi, että pystytään sitten keskittyä siihen soittamiseen, harjoitteluun ja uudelleen sovittamiseen, jos tarvitsisi. Niin. Niin sanottu less bullshit. Yes. Mm. Me ollaan poikkeuksellinen bändi, kun me juodaan vain yksi kalja siellä bändileirillä saunan jälkeen, ja sitten tulee huuto, jos joku juo kolme. Mitä sä teet? Huomenna on treeni. Eli meillä on, sitten me pidetään aina sellaisia bändileirejä, että on vähän pidempi setti, että pystytään keskittyä olennaiseen. Niin kiva, kun se olisikin muutaman kerran viikossa käydä soittelemaan semmoiset tunnin parin treenit, niin meillä olisi vähän pidemmät sessiot aina kerralla. Ja ollaan motivoituneita tuohon harjoitteluun, niin se varmaan sitten kuuluu siellä lavallakin, jos joskus vielä päästään maaliskuussa keikalle. Mainitsit nämä synkät tarinat, niin mistä nämä 8 biisiä kertoo ja mistä nämä tarinat sitten tulee? No ne tulee, no otettu omasta elämästä tai varastettu naapurin elämästä tai sitten ihan perinteisesti elokuvafilmin pohjalta, että sä kuulet jonkun lauseen tai joku sana lähtee yksinkertaisesti, vaan joku rytmi muodostaa jonkun sanan, mikä on mielenkiintoinen tai vinksahtanut, ja sit mä lähden kertoa siihen tarinaan ympärille. Ja levyn biisit kertoo, ne on tuommoisen mielen maisemia, eli aika lailla korona-ahdistuspäissään kirjoitettu, ja kaikki tarinat on sellaisia, että joku vähän vähemmän tai enemmän kuolee, ja se johtuu vaan siitä, että joku tarina, mikä on kerrottuna, niin se pitää viedä niin kuin dramaattisesti överiksi, eli tavallaan draamaa on haettu sinne ehkä niin kuin ensin on ollut joku ihan perus vaikka erotarina ja tai joku on joku masennustarina, ja sitten se on kirjoitettu hieno historiallinen tarina päälle tai keksitty joku oma juttu. Että itse olen tarinan kirjoittaja tai tarinan kertoja, että tykkää tehdä sellaisia jopa fiktiivisiäkin sitten niistä todellisista tarinoista. Kyllä siellä aina joku todellinen pohja on, että pääsee johonkin liekin syrjään kiinni. Tuossa tulikin mainittu, että jos vaikka pääsisi maaliskuussa keikolle, niin onko tällä pandemialla ollut vaikutus tähän levyn tekoon, että miten nauhoitukset hoituu ja saitteko tämän julkaisun siihen ajankohtaan, mihin halusittekin? No ei, siis no oikeastaan siis mehän ruvettiin sitten tekemään ylipäätäänkin levyä sen takia, että sitten kun rupesi niin kuin menee, tai tuli niin kuin lockdown ja kaikki säppiin sitten oli niin kuin alun perin jo mietitty, että pitäisi niin kuin äänittää lisää biisejä EP:n perään. No sitten kun kaikki menee kiinni ja liipadaan, niin sitten mietitään, että jos nyt kerran aletaan äänittää, niin tehdään nyt sitten koko levy. Niin silleen tällä pandemialla on ollut jo aika paljon lähtökohtaisesti siihenkin, että koko levy edes on niin jo vaikutusta, mutta että eihän tässä ole niin kuin saatu julkaistua mitään siinä aikataulussa, kun olisi periaatteessa haluttu. Joo. Tavallaan ihan hyvä, että se on vähän myöhästynyt se julkaisu, koska nyt jos rupeaa aukeamaan rajoitukset, niin sitä pystyy boostaamaan sitten keikkailemalla ihan eri tavalla sitä levyäkin. Pandemian keskellä, jos julkaisee tuntematon bändin levyyn, niin se jää aika ohueksi joku kokemus siinä sitten, niin väkisinkin. Meillä peruuntui myös muutama keikka siitä tammikuulta, mitkä olisi vähän julkkarin nimissä tehty, niin sitten se
siirtyy nyt tuonne maaliskuun, että tässä on vähän niin kuin yksinkertaisesti oltu vaan niin kuin, oltu vähän tylsästi sammua. Niin, no mutta siis toi nyt kuitenkin menee siellä sen verran lähelle vielä maaliskuun keikka, että nyt saisi niinku jotain hyötyä tästä, että ei menisi niinku ihan harakoille tavallaan toi levy, että pääsisi niinku jonnekin vähän promoomaan ja soittamaan, että jos olisi vuosi sitten julkaissut levy, niin olisi ollut kyllä, ei olisi päässyt mihinkään, niin. Että silleen tavallaan onneksi siinä on nyt mennyt näin kauan, että syksyllä meillä ehti olla yksi keikka tuossa välissä, sitten taas oli paikat kiinni. Niin, ihan tavallaan hyvä näin, mutta on tämä ollut siis niinku pidempi prosessi, mitä me ehkä ajateltiin alun perin, että osa biiseistä tuli sillä aika viimeisimmillään siinä niinku studio ennen, niin ei ne ihan kaikki täysin niin kuin, ollut valmiina ollut. Niin kuin, ollut ei, ja pidemmään. Siis kaikki muukin vielä, niin kuin, mitä niin kuin, liittyy vielä siihen, että edes on, niin kuin, sulla on biisit, mutta sitten se kaikki se, mitä tulee vielä niin kuin sen jälkeen, ja kaikki julkaisuun liittyvä työ, niin sitten se oli aika paljon suurempi, jos miettii vaikka tuohon EPC:n verrattuna, niin kokonaistyömäärä on ollut aika niin kuin, radikaalisti isompi sitten taas levyjulkaisun kanssa. Joo, millas se on ollut niin kuin tuoreen bändin näkökulmasta elää ja ihmetellä tätä viimeistä pari vuotta? No mun ei varmaan kannata vastata. Tuskastuttavaa, sanotaan näin. Keikka on kalenterissa ja lähestyy ja taas alkaa koronarajoitukset painaa vastaan ja kattelee siinä, että joo, no kannattaako tässä jo kohtaisen oikein treenatakaan suunnilleen. Niin siis lähtee kyllä treenimotivaatiokin siitä, että meillä taisi olla bändileiri sen yhden keikan tilalla. Ja, joo. Niin kyllä se nyt tavallaan ihan kiva bändikavereiden kanssa hengailla, mutta sit kun se treenaaminen on se, että mihin me treenataan, ei tiedä vielä mihin treenataan, niin kyllä siinä vähän, että kyllä niin kuin kuitenkin esiintyvät niin kuin bändit ja artistit varmasti niin kuin se suunta on siellä keikassa. Että. On, ja sitten ylipäätään, koska jos sä haluat niin kuin rockia tai metallia tehdä, niin se väylä kuitenkin aika monesti on se, että mennään keikalle ja mennään soittamaan sinne keikalle niille ihmisille. Niin sitten kun niitä ei ole, niin sulla ei ole mitään paikkaa, mihin sä menet niin kuin esittelemään, että hei, meillä on niin kuin maailman siistein juttu. Koska tämä toimii eri lailla, jos vertaa esimerkiksi noihin poppijuttuihin, mitkä toimii jo paljon enemmän eri niin kuin, tyylillä jo. Et siellä mennään niin paljon netti ja kaikki tämmöinen edellä, kun sitten taas metallipuoli on ehkä enemmän kuitenkin siellä. Et pitää saada se lasia sit siihen eturiviin ja kuuntelemaan, niin. Mitä nämä tyypit on. Ja ehkä jopa ostetaan vielä joku levy, vaikka niitä ei oikein missään enää, niin metallikenres niitä jopa vielä niin kuin myydään ja niitä kysytään. Meiltäkin kysyttiin, kun meillä on vaan digitaalinen versio tästä nyt niin kuin julkaistuna, niin meiltäkin on kysytty, jossa missä se paperiversio. Niin, halutaan ostaa se fyysinen albumi. Se on mun mielestä aika hienoa, että ihmiset vielä ostaa niitä. Se on kuitenkin eri asia hypistellä sitä niin kuin fyysistä versioa, fyysistä levyä, ja siinä on jotti kansitaiteet ja se on niin kuin enemmän semmoinen kokonaisuus se paketti sille.